pysyt vaan alueella. Hei, pysyt alueella, niin sä voitatte. Hyvä. Neppo. Miten paljon tuli se? Arvatkaa mitä nää on. Arvatkaa. Voi vittu. Löysin. Mä voin kyllä lähteä hakemaan sen ison kilven sieltä takkaasta. Joo. Jep. Jep. Sain. Ja turstasi, joo. Hyvä. Tuossa vielä yks tossa mihin turstasi. Joo. Hyvä. Hyvä. Tuo ei granaat. Katolla brokee. Tuleeks ne jo päälle? Ei. Neljä neljä päähän yhtä. Kaks kaks kilpii pois. Se on täys tiimi tuolla hipassa. Siihen neljä, joo. Että se on yksin sitä kanalea. Joo. Ai, onneks mulla on chuki. Juun pois sen nyt. Kukkaan jo tässä tennään sniperit asuun. 86 asuin ton. Pikku jos otatte sniperistä asumaan, niin ne persit paneen teitä. Joo. Hänestelin tehneen, josta päästiin sniperiin. Nousin ylös boksista, niin laskin yksi, kaksi ja liikuin sivulle. Ja sit osaan puhua. Okay. Vittu, mitä helvettiä, en osu, ei osunu. Meni mun ruudulla ohi ihan reilusti. Ei. Mä oon kuule kikuli ja fylly. Osuin 2x40. Meni tonne yks. Tavallaan. Meidän alla. Kuoli. Yks tulee. Tossa on yks. Tuli tähän meidän portaisiin nyt. Teiti kaksi päähän, ei tiedä vielä tämän. Vittu sä ammut mut alas allu. Tai Henkka, kumpi siinä oli? Päähän osui sitä päällä oleva. Se on tänne. Hyvä. Ottaisin. Tuolla alla. Tuolla alla, alla jep. Mistä se ampuu? Jaa, tuolla. Tuolla on sitten pallokin vielä, ei vittu. Pääsit. Täällä kuuluu jo. Joo. Ei vittu. Se on täällä. Miten se oli täällä? Se tuli siellä hamsteripallolla. Miten Joona blokkasi, et minä otan portat alle. Mä jäin tänne alueesta. No. Tota, riko toi seinä. Eiku toi. Noni, hän nyt tää. Uudestaan toi. Sama, hän yhdessä. Jes. Perfection. Knokkasi. Vaan.
Ei, ne on tossa, ne on tossa, tossa, tossa. Ah. Miko, jes. Ei pari. Ne on viimeinen pari, viimeinen pari. Ei, niin, niin. Ne on molemmat pystyssä. Easy peasy, lemon squeezy.